No niin, modesta taas kaikille, se olisi MK täällä ja ajattelin tehdä tämmösen selvennysvideon, kuten tosta otsikosta huomaatte, niin joillekin nämä saattaa olla vähän päivänselvempiä asioita ja joillekin taas ei, ja mulle tulee koko ajan uusia katsoja, joten mä en usko, että tää tulee niinku kaikkiin tepsimään sillä tavalla, että tämän videon pointtina on kuitenkin se, että mahdollisimman monelle yrittäisiin saada videoiden niin kuin perään kysymiseen liittyviä asioita, niin pari asiaa niistä sitten selväksi. Mä en tiedä, oliko toi mitenkään järkevä lause, mutta siis kuten otsikosta huomaatte, niin ajattelin tosiaan tehdä tällaisen pikaisen videon liittyen videoitteni perään kysymiseen, koska on nimittäin asioita, jotka mä haluan vaan, että kaikki tietää. Kun kysytte mun videoitten perään, niin sitten on vähän muutakin, kuten myöskin otsikosta huomaatte. Mut niin, ei niin, voitaisiin vaikka aloittaa sillä, että mä teen videoita silloin, kun mulla on aikaa ja fiilistä tehdä niitä. Ja mä oon ajatellut tälleen mun omassa päässäni, että mä tekisin noin 3 videota viikossa. Mut se voi joskus olla, että se menee sen alle, jos on hirveä kiireinen viikko. Tai sitten jos pystyn tehokkaasti tekemään videoita, niin se voi mennä sen ylikin. Että niin. Varsinaisesti niin ei ole mitään tällaista pääsääntöä mulle, että mun on tehtävä tämän verran videoita viikossa, vaan se niinku, että mä yritän tehdä 3 videota viikossa. Mutta se ei ole mikään semmonen pakko homma kuitenkaan. Niin ja sit vähän lisää päivänselviä asioita, että mä käyn ammattikouluun ja autokouluun ja sitten tietty vapaa-aika ja muitakin harrastuksia löytyy. Niin mun on tehtävä silleenkin, että aikaa olisi näihinkin tietysti. Ja siis älkää ymmärtäkö siinä mielessä väärin, että kyllä mun videoitteni perään saa kysyä, mutta kysykää sellaisella tavalla, että millä haluaisitte, että teiltäkin kysyttäisiin videoita, jos tekisitte niitä videoita, tai jos vaikka teettekin. Eli ei mitään turhaa kiroilua tai tällaista vaatimista tai pakottamista, ja etenkin hoputtamista, koska tää hoputtaminen on jotain, mitä mä oon nyt huomannut tässä lähiaikoina, että on tullut tosi paljon. Ja siis ei mua voi hoputtaa tekemään videoita, että jos mä en tee videoita hetkeen, niin siihen on kyllä syy. Ja mä yleensä tiedotan tällaisista asioista mun Facebook-sivulla ja linkki siihen löytyy tosta descriptionista ja sitten mun kanavan bannerin sieltä. Niin, random keskeytys. Siis mun kanavan sieltä oikealta yläkulmasta, joo. Mut niin. Tämän lisäksi pitäisi vielä tiedottaa varmaan se, että videon tekemiseen menee aina oma aikansa ja tällä mä tarkoitan, että useampi tunti yleensä tai siitä ylöspäin, että nämä ihan hetkessä valmistukaan, että joillakin nämäkin on ihan päivänselviä asioita, mutta jotkut ei sitten ymmärrä sitä, että niiden tekemiseen menee tosi kauan. Niin että muistakaahan myös tämä, kun kysytte videoiden perään. Ja sitten tosiaan tämä toinen asia niin liittyy kauhublogiin jo. Tästä ei ole tullut kovin paljon NS-syytöksiä, mutta mä oon kuitenkin huomannut, että ne on tullut jonkin verran. Että mua on ikään kuin syytetty kauhublogin kopioimisesta, joka näköjään meinaa sitä, että mä luen ääneen kauhublogista poimittuja suomennoksia videoissani, jotka mä saan niinku yksityisviestinä YouTubessa tai Gmailissa. Ja sinänsä on mun mielestä vähän huvittavaa, mutta ensiksi niin mä en oo muutamaa kertaa lukuun ottamatta saanut edes tietää, että tää teksti on kauhublogista peräisin, joten mitä mä voisin edes antaa kunniaa sille kauhublogitekstin kirjoittajalle, jos mä en tiedä, että se on sieltä peräisin, koska ei se sähköpostin lähettäjä yleensä mainitse sitä. Niin mä voin niinku antaa, mä en voi kun antaa kunniaa sille, joka lähetti sen viestin mulle, jos mä en tiedä, että se on kauhublogista peräisin. Ja toiseksi, niin mä en yritä varastaa kenenkään kunniaa tässä. Tän sarjan idea, kuten niinku nimestäkin kuulee, on se, että mä luen teille creepypastoja suomeksi. Ja sitten mä arvostelen ne jälkeenpäin ja yritän mahdollisesti herättää jonkinlaista keskustelua aiheesta. Mä en pyri tällä sarjalla mihinkään muuhun. Tää on siis tietty teidän viihdyttämiseen, mutta se liittyy tuohon, että mä luen niitä teille ja niin, välä. Ja mä annan siis tosiaan suomentajalle kyllä aina kunnian, ja sama pätee kyllä näihin kauhublogiteksteihin, että kunhan mulle mainitaan, että ne on sieltä peräisin, niin mä pyrin kyllä jatkossa pistämään kauhublogin tämän linkin siihen descriptioniin, kunhan se mainitaan mulle tosiaan. Ja niin, ei oikeastaan muuta. Kiitos katsomisesta, ja mä toivon, että tämän videon myötä niin tulee monelle enemmän selväksi, että miten homma toimii tällä kanavalla. Jees, se olisi mun jees.